It's me. Hello. Selkeästi, että tänään on taas ihan niin kuin siis kaikki synapsit täysillä tulilla. Koitin äsken kovasti katsoa, että mikä helvetin niin kuin siis langanpätkä mun sohvasta oikein törröttää. Where is it? Where is it? Se on osa tuota uita. You dumb fuck. I'm not a smart man. Pitkä aikaa, että pyörin tuossa noin. Mikä toi on? What the hell is this? Why is this? Mitä tää tapahtuu? Ei ole helppoa. Ei ole helppoa. Joo, siis joo, sen takia 15 yli joo. Ei. Mä jotenkin vaan en osaa ajoittaa nyt niinku mun tekemisiä tällä viikolla ollenkaan. Ei se koele mitään. Ei se koele mitään, kuule. Paitsi mä voisin käydä kyllä tuolla Gunman teacherilla. Pitkästä aikaa. The gun home man. Come at me. Eiks mulla mitä farruja tässä niinku siis? Ei missä. Niin paljon käyttänyt tuota Swordsmania. You got nothing. We got nothing. Miekan ympyrä vie pois sen miekan pyörityksen. What do you mean? I don't get it. Niin, siis Swordsmanissa joo. Kontos spesiaali. Itse asiassa mulla ei taida olla kumpikaan. Kenes miakka mulla nyt oli tossa edes. Okitan joo. Stabo. Jesus Christ. Pakko. Rindaa tätä näin, kun on huomattu tämmönen niinku selkeä ongelma tässä näin, että joskus aina tarvii tätä Swordmania, mutta sitä ei oo. Niin. Kastakin olisi jo hyvä grinda. Oliks täällä mitään niinku siis, oliks tuo Swordman homma ollut minkäännäköistä niinku teacheria varsinaisesti, kun tuolla on niinku training ground for brawler, training ground for gunman. Tää on Wild Dancer.
Niin, joo, kyllä sä saat, niin, saat siinä samalla niitä. Saat valita sen Swordmanin tai Wild Dancerin niissä, joo. True. True. Ei oo mitään niinku siis erikseen dedikoitua featureia. There's too many of them. Mulla ei oikein mitään minun muista känselöitä, mutta niin. Aina automaattisesti imen paskaa ton jälkeen. Melkein automaattisesti ainakin. Ja yli. Nice. Trying to hit the hooded man. Let me do the things. Suoraan ässiin, niin siis. Straight up, up them cheeks. Sure. Why did the Shinsen Gumi start that damn fire? Otto, watch it up! Because they're some of them are dicks. Well, all of them are dicks. Different kinds of dicks. Hey, yeah. Kiitos, Elka. Get in there. Kyllä sitä rupeaa pikkuhiljaa tulee, kun sitä vaan käyttää. Heat increase. Attack speed boost, no niin. Sieltä rupeaa tulee jo käytännöllistä. Near enemy close to a wall, heat enhancement, morning mist, swordman rank, fair weather, health increase, essence of scintillant lead. Damn. Rustling leaves. No. Voi olla, joo. Voi, todennäköisesti joo. Eiks mulla on armorissa niinku? Mulla on armorissa on toi Can Guard Against Blades. Mulla on torjua miekko ja kaikki käsin. Mulla on tää vitun loinglotti ollut pelin alusta lähtien ja mä en tee sille yhtään mitään. Nothing has happened. Ja sit mulla on ollut niinku ikuisuuden nää increased encounter rate. So shoop story bullshit dibba. Ehkä vähän joo. It's a possibility, Mar. Oi, omae! Aktivoitukaa. No aktivoikaa nopeammin. Se
Mut edelleen, I have no ruo and I must cry. Mentaliteetillä mennään tänne. Tällä hetkellä I have some ruo. I still can cry. I will still cry. Cat! Oi! Nani? Are you trying to say mackerel's not good enough? Meow. Here, have this sea bream. Antan sille liian laadukasta kalaa, nyt sille ei kelpaa mikään muu. Meow. Oi. Don't try to change chopsticks by being cute. Tommosia kissat on. Tääs mun pick-upaa tänne hävii. We have learned this mystical ninjutsu of making dudes disappear. I heard you're ready to act the Urayama. Muistaakseni sanoin tästä viimeksi toi. Let's do it. Ryon. Yes. Pelaat sä niinku Ninja Gaidenin niin ja se on itse oppiun päässänsä. Shit. Art of fighting, bro. Makes sense. The William. How it ends for you, William Kun. The Urayama company hired you as an assassin, didn't they? Is that why you trained as a gunman? Take money from people like Amagia. Nani? He's been deeply indebted to me for years, you see. All his firearms training has been for my sake, isn't it? Right. Nothing personal, kid. Sensi ampuilee mua selkään. Stop it. I have no healing and I must cry. Get stun locked, nerd. Oh,
Matsumoto Hitoshi, selkeästi. I did it! Get roasted and toasted, nerds. Have you abandoned your little sister? Then stand up and kill this one, or I'll sell her off for good. So neat. You said he was indebted to you. What you really meant is that you have his sister held hostage. True. Pull the trigger, imbecile. The Uranium Company will outlive me and will outlive everyone. It will outlive everyone, not me. I will. You will not outlive anyone in this room, I guess. Go on and shoot. Shit. You're going to jail. I know where you buried your bodies, boy. I'm fixing to level all my paperwork to a magistrate right along in with your sorry hide. That'll bring your company down. No consequences for my actions. I need you to turn yourself in. I'll take care of the bad guys. No matter what happens, come to me for justice. Revenge doesn't take away from the evils of the world. It only adds to it. If I can do the tiniest bit of good, I will. Yeah. Yes. Yes. Sen on opetettava Book of Revelations. Once you lead BDB level 25. I don't have level 25 in guns. But there is some combat training though. What? Mä ois lukenu. Mitä sä oot tarjoamassa? Fair bit of vermilion fabric. 5 water god stones for 1 vermilion fabric. Sure. Paitsi et mulla ei oo viittä water god stone pingalinga. Well. Ding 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 ding. I have no training orbs. No training orbs do we have. 5 carved wooden bears. I do not have 5 carved. Pitäis mulla kirjaimellisesti olla ne niinku messis täällä. Eiks se riitä, että ne on niinku inventorissa? Moro. Eihän nyt kukaan saatana jaksa. Ehkä mulla ei vaan niinku siis... Ei jo. Mulla on 4 carved wooden bear. Shit. Then aquamarines. I doubt it. That won't do. Come back with 10 aquamarines. Mulla on jonkun verran perlejä kyllä, mutta mä oon aika varma, että kaikki näistä haluaa perlejä suurin piirtein. That's probably wasn't a good trade. Ryoma, you're doing some... That absolutely wasn't worth it either. You're making shit trades. Joo, ei mulla olisi 10 Water God Stonea, niin mä uskon, että mulla on 20 kämmystisesti tässä. 5 minuutin sisään. Missä mä haluaisin Fine Horses meenä? Tuntuu, että mun koira kaivaa noit Fine Horses meenä ja
kerta, kun mikä mä farmilla. Isteilee sama homma. Fine silk fabric. And water god stones. Weirdos. Mitä nää combat training dudet tarjoaa? Sure. Saas mä siitä XP. Bang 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 Take out 20 of us in 60 seconds. Joo, toi on kyllä aika tätä elokuvarevolveria hirveästi latailla. Stop it. Varmaan mennä lähemmäs. Noilla noissa kavereissa. Etäisyys vaikuttaa siihen, kuinka paljon lämäasteet. Small wind-up device. Mitäs totta? Mä en oikeesti... Niinku, mulla on kirjaimessa samat armorit suurin piirtein pelialusta lähtien edelleen messissä tässä. Cat. Awesome, Nani. Meow. Nani. Don't tell me. Seabream ei enää kelpaa. Probably won't be satisfied unless I bring in a whole tuna. I totally have a whole tuna. Bluefin tuna. Meow. Kissa syö paremmin kuin meidän sumo Pokemon. Do you want to come live with me? Please name the hungry cat. Joko Gourmand tai Tami. Tinsku vetää ihan eri vaihtoehdon siellä. Miks se nimi olisi tuna? Ei se ole tuna. Ei se ole kala. Kai se on sitten Tami. Tami is now your pet. Now we have two cats. No, se on kyllä totta. Se on kyllä totta. Seija! Hienosti vaistuu varmaan. Get up, nerd.
勘弁してください。気ぃつけてな。Mä voi, tälle öisin ei voi niinku siis liikkuu 10 metriä ilman, että täällä tulee tappeluun. Afton, afton. Au! Gold. Don't you fucking do it. Why can't? Yes, my puppet. Missä sit me saatiin uusi kissa? Tommy has been acquired. Jos mä tappelen kaikki idiotteja kanssa tossa, niin saa turpaa koko ajan. Breastplate. Mulla kirjaimellisesti ei oo mitään breastplateja. Niinku. Tommonen pitäis käydä hommaa jostain muualta. Ja sit vois tehdä wooden breastplatein. Ja wooden breastplatein kanssa vois tehdä iron breastplatein ja... Bladeproof. Can guard against blades. Can guard against bullets. Mut ei mulla varaa tehdä ees noita, koska maksaa 22 ruoa chibale. Because I'm poor, help me. Loincloth. Loincloth ei hirveesti oo mitään niinku kehitystä. Mä veikkaan nyt tommonen iron breastplateikin tai... Joo, iron breastplate. Laittaa vähän speksiä siihen, niin siinä jossakin olisi parempi. I have considered a palankin ride, mut sit mä oon niin kaukana taas siitä asekauppiasta, mä juoksee uudestaan joka tapauksessa. Just let me go to the tea parlor. Kaikki on niinku hirveen vaikeet. Hello. I need everything. One of everything. Kolme kautta niin, kun mä en oo avannut edes kaikkia niitä ykkösiäkään. Haluatko, että mä vedän koko striimin niitä Battle Dungeoneita? Show me what you got. A Radiant Drunkard. Saan yhden tommoseen ja mä ostan yhden tommoseen Hyrule Revolver. Yksi tommonen. In your opinion, what does it mean to live? Kind of a strange question. Yeah, just humor me though. What should I say living means? We live so that we can die. Living justice. Life is some normal thing to you, huh? Figure a guy like you could do a bit better than that, honestly. Okay. Cats! We can't have them. We have enough cats. We have enough cats at home. We
have a clumsy cat and a hungry cat. Tää ei voi niinku kääntää. Fuck my life. Yes. Mä oon menossa tonne blacksmithille väsäämään niitä armoreista parempia. Niin. Sen takia mä en equipannut. Sun pitää ostaa vaan noin karvalakkiversiot niistä. Sä voit upgradeata niitä. Kai siinä on 6 yhteensä. Siinä on 3 koiraa ja 3 kissaa. I do believe niitä on 6 yhteensä. Heddo Pando. True Grit. Mut mites tää? Mun tästä tehdään wooden press. Tästä nyt ei varsinaisesti hirveästi hyötyä, vai tuleeks noin empty slotit niinku sinne messissä käytännössä, jos mä teen tommosen, missä tulee sit niinku yksi ylimääräinen empty slottiin siirrytyks siihen seuraavaankin. Fuck. Eli periaatteessa mun tästä tehdä vähintään niinku siis silver. Kannattais tehdä tästä näin. You got wooden breastplate. Niin paitsi, että meillä ei ole yhtään kivamihämmäreitä. Ja silverillä ja goldilla nyt ei mitään eroa, koska mä teen jo silverin tosta noin. Jos mä olisin tehnyt bronzen tosta aikaisemmasta, niin sit siitä olisi tullut, niin se on ollut sitä yhtä ylimääräistä empty slottia. You know what I mean? Mitä ei? Niin, no ei siinä ole mitään eroa. It doesn't, though. No en niin. Sitähän mä sanoin. 4 ruohoa, 675. Ja sitten me sitten ei ole varaa tehdä muuta. Sitä onkin sitten 22 ruohoa. Joo, mulla on kirjaimellisesti perin alusta lähtien ollut toi loinklotti. Se defense on 73. Fireproof. Increase resist elemental attacks by 3%. Increase attack by 9. What does that even mean? 9 what? Eiks mä sit laittanutkaan sinne viimeiseen? Sure, get in there.
Tänään on huono päivä. Uuden Hachigane. Tää on True Grit Emblem. Onhan se nyt Let's Get Stunned. Sitten on aika monta vaihtoehtoa. Tehty embroideroid tai Herculean Strength. Makes it harder for enemies to escape your grip. Might be kind of fun, jos haluais olla. Ei oo beautiful pelttejäkään, musta tuntuu, että niitä beautiful pelttejäkin tulee niinku ovista ja ikkunasta, mutta mulla ei oo. Mä teen mitään, fuck you. My fight monies. Bonk. Berserker Charmissakin on tyhjiä slottia, niin mun on perkeleesti. Totta tuokin. Ruvetaan niinku oikein huolelle skämmään massi. Tervetuloa skämääs streamiin. Paitsi tei mut loputtomasti tota verkkoilta kuitenkaan. Fuck. Shut up old man. The future is now. We are doing financial crimes. What are you doing over here? Pew. Ei siitäkään kyllä saleja niin paljon rahaa saa, että niinku tässä oikeesti kuitenkaan mitenkään. Niin, kun noin maksaa niinku siis platinum plate maksaa aika perkeleesti. Täällä on yksi platinum. Mut siinä se aika pitkälti käyttö sit onkin noille virtuille tässä vaiheessa videopeliä. Kaikki rahat menee poonaamiseen. Kaikki rahat menee näihin healing longevity pilleihin. Hate everything about this. It sucks. Niin usein tulee käytyä. Nää. Huvikseen aika pitkälti. Platinum plate. On toi niinku kolme true 7500 mon. Ihan jees.
Gold plate. Cucumba. Ghost koit on 1750 mun chipolla. Ghost koit vaan ne, mä oon aika varma, että ne ghost koit ei näy ollenkaan siinä, kun kalastat niitä, vaan heittelet beittiä sinne ja sitten ne yhtäkkiä vaan niinku ilmestyy tyhjästä sinne käytännössä. Goldhammerit olisi niinku 11-2500 mun chipolla. Mut what's the fucking point, jos mä myyn ne pois? What's the point? Sword seal composure. Melkein ryön chibale. Increase the chance enemies will drop items by 1%. Mä oon noit kymmenen. Thank you. Based DLC bullshit. Kannattaisi mua myydä nää kaikki. 1% kuitenkin niinku. Seal used to enhance weapons. Raise the rank of a seal by 1. 11 ruo chibale. This is some DLC bullshit. Et mua sit yhtäkkiä 178 ruoa. Mulla ei ole koskaan ollut ees 20 ryöä tässä pelissä vielä tähän mennessä. No, mä voisin maksaa kaikki ne harukan velat pois. Be responsible, dad. Joskoi! That really hungry sumo. Get in there! Oliks toi Kalmar sun mielestä siellä sinisen kumin porteilla? Restores ryömäs health by an unreasonable amount. Continuous restores health based on number of sword troopers in the squad. Get in there, Soronohara. Tää on aika paska toi. Akimot, niinku oikeesti. For real siis. Niin, jos mä laittaisin kapteeniksi, se olisi parempi. Essence of Bumbling Fools. Mun täs nimenomaan saada näitä kavereita tonne, että ois niinku Corporal Traitti. Currently assigned where? What do you mean? Hungry sumo painia. Rupeen syömään ihmisiä. Yeah, that makes sense.
Nyt on kuulkaas rahaa vaikka muille jakaa. No ei se oo, mä en voi tehdä yhtä parasta miekkaa edes näillä rahoilla. Koska 241 ryo. Jesus fucking Christ. Jesus Christ. Voisin tehdä Dotanukin. Tai Close Shape. Toi ihan niinku vaan 750 ihan defaulttina. Niin, kyllä mä ton voisin tehdä, mutta en voi, koska ei mulla ole Gold Chunkia tarpeeksi. Plus mun pitäisi tehdä ensin, tää Close Shave sen jälkeen. Niin. Ei löytynyt yhtään Platinum Chunkia eikä, niin. Jos mä tekisin tän Dotanukin, niin sit mulla olisi niinku reitti käytännössä. Plus tossa olisi Attack Breaks, Enemies Guard. Sitten pitäis vetää niitä helvetin padle-dunkkuja niinku, et saas materiaaleja ja kaikkea tämmösiä. Ja massia todennäköisesti ja kaikkea tämmöstä. Paljon niinku... Ei se oo 713... Niin ja sit smitting leveleitä kaikkea hauskaa. Saisin tehtyä Sujin's Demisen. Se olis 800. En mä tiedä, jotenkin musta niinku siis... I think I'm kinda good with my sword, actually. You know. Ja mä varsinaisesti väittäis, että tässä vaiheessa on niinku siis noista mun miekoista kiinni. Ehkä enemmän just armorista, koska mulla on ihan niinku siis pelin aloitus armorit koko aika. Sword Crusher. Reflection. Sitten saisi tehtyä Serenityn. Mut sitten ei oo tarpeeksi. Sitten saisi tehtyä... Can guard against bullets. Ei ole tarpeeksi Vermilion Fabrics. Mutta jos mun käsihommat pystyy guardaamaan against blades, niin... Mun kannattaisi tehdä vasta niinku bulletproof blades. Blade. Eli mä voin tehdä tän vaan Iron Hammerillä, koska mikään ei muutu mihinkään. Forfeit ability. Niin on nyt ne häviä ne vittu, mikä mulla on siellä, koska tässä on vaan yksi slotti. Totally worth it. Ei sit mitään. Kuinka monta? 40 tuntia inessään nyt ensimmäistä kertaa rupee vähän niinku siis tutustumaan tähän blacksmithing systeemiin. Yes. What do you mean? Pääntäkään lukee confirm. The goggles, they do nothing. Tuleeks tohon niinku sitten? Ei.
Siitä on tarpeeksi niitä slotteja, niin mä en voi inheritoida niitä. Kaikkia, ehkä. Joo, niin, ei voi niitä kaikkia, sä voit vaan niinku siis... Okei, mä voin inheritoida kaksi niistä. Joo. Well damn! You got a bulletproof breastplate. Amazing. I'm back. Jos mä tekisin ton niinku siis... Goldina... Päätin mukana tästä Goldina. Siitä tulee ihan snaristi lisää defensea, jos sen tekis Goldina suoraan. You know. Tehän sen silverinä, ja sitten seuraava askel. I guess Goldina. Sitten joskus mä saan beautiful yhden beautiful peltin lisää. Someday. Voisin mä laittaa tuon Kiku Ichimonjiin kyllä niinku. Sperejä. Increase power of your sword, men's charge attack by 8%. I don't have any. Siis oon mä opetellut sen keihäshomman, mutta mä en oo ikinä käyttänyt keihät. Mä ostin vaan sen niinku perus bullshit keihän äsken just. Periaatteessa mun pitäisi tehdä niinku 1000 spearsista, mun pitäisi tehdä siitä seuraava versio, ja siitä seuraava versio, ja siitä seuraava versio. Am I being a dumb? I'm being a dumb. Nobunaga tapausta. Ei se ollut Nobunaga. Mikä spear mulla kyllä? What do we have here? The spirit of Hapon! Ei saa hirveästi edistyttyä siitä Spirit of Japanista kyllä. Ei ole tarpeeksi Sacred Woodia tai Thousand Year Branchia tai Golden Medicine Caseja tai juuri mitään. Mut kai toi saa riittää toi Spirit of Hapon. Ei ole tarpeeksi Broken Allia, että voisin tehdä Sword Crushaa. Attacks break enemy guard 14% more often. Might be kind of funsies. Increases the gun's fire rate. Sitä tekee huomattavasti vähemmän lämää. Fuck it. I will do none of those things. Periaatteessa jos haluaisi olla kunnollinen, mun pitäisi käydä maksamassa ne kaikki harukan pelaat näillä loppumassa elämää.
be a responsible dad. Tai sitten mä voisin coastata kohtuu helposti healing itemien kanssa niin kuin loppupeli, mutta... Inside you are two wolves. Inside, ei. Meidän sanoi, että inside you are two dads. That's fucked up. Sanoin sen silti. Niin. The other one wants money. And the other one wants to be a good dad, I guess. Jesus Christ, onks mulla oikeesti se vitun encounteri hattu päässä niinku siis? Tääkin on sikaa encounterit. That's way too many encounters, Mar. Kylläpäs nyt tulee siileä. Seal. Onkohan se Harukan vuokranantaja öisin täällä? Ei taida olla. Jos käydään nopeasti pyörittämässä toi Grand Prostis. Ykkösellä. First try! Grand prize! Arara. Mulla on hävitty tää striimi jo, mulla on ihan satana tunnia ja vaan perseilty ja tehty kaikkee turhaan. Kai mistä vedetään satana striimi tässä näin, niin kaikkee tämmöstä auxillary-hommaa. Just give me something. Jotain, anything. Let me win. The game won't let me win. Me hissillä alempaan kerrokseen hyvästi. Ääntä rupee, todellisuus rupee tulee läpi. Teetut todellisuus läpi. Hei, anna mun voittaa mitään. No joo, joudun puhuu ylös tänne mikrofoniin. I have brain damage. Can't help. Huomasin sen striimin alusta, kun mä koitin etsiä niinku virtuaalista langanpätkää mun sohvan kulmasta. Send help. Help me. Help me. Joo, tää on tosi huono päivä niinku tuon smittaamiseen. Aivot ei toimi muutenkaan. Maybe. Vai nousiko pöytä ylemmäs?
We shall never know. Come on! Kyllä, mulla on sähköpöytä ja mä jopa käytän sitä. Silloin kun mä teen mun meemejä tai muita keskittymisiä vaativia asioita, niin mä jopa seison tässä. Tadaa! Worn sword! I feel like I got scammed. Miten niin nigirimeshiä täys koko inventori? What do you mean? On se siellä se. Vakranantaja. You owe me 20 ruono ifs, ands, or buts. Here you go. Still got 80 to go. Lively yellow. Haruka Fashions. Paitsi, että nyt se ei halua sitä seuraavaa 20 ruoja saman tien. Se haluaa sen sitten jossain vaiheessa. Goddammit. Mä voin maksaa ne kaikki kerralla. Shit! Syöt tuo punainen lautanen. Mä oon syödä punaisia lautasia. Miten kannattaako vetää? Sit saa jotain. Niin, virtuella. Ai siitä lautasessa saa virtuella. Miten todellisuus voi yhtäkkiä ilmestyä tohon noin niinku siis se aikaisemmin ollut se? I'm back. Cleansing water. Slightly increased virtue. Yeah, sure. Wow! 120 virtuota. Hello. No se on kyllä totta. Yleensä ne roikkuu kato siellä siihen asti, kunnes mä siivoon randomista mun inventoryä. Pelin alkupuolesta. Mä haluan kolmar, että sä meet niinku nelipeliarkistoon ja trackkaat, mistä lähtien toi on ollut siellä elementorissa. Hi there. This is for you. Fashion. Amazing. I feel so la-di-da. I guess girls her age do like dressing up. Maybe when I'm in town, I'll see if I can find another kimono for her. Watch it. You can obtain more through the Shinto Priest's Exchange. No nyt kaikki mun virtuot menee siis Haruka Fashioniin. Kaikki mun rahat menee Harukaan ja kaikki mun virtuotkin menee Harukaan. Jesus Christ. Haruka. Hello, Barksy.
Karl Barksy. Ja toinen koira, mitä me ollaan alettu käymään läpi, niin se on siellä Mukurogaissa. Mukurogai. Farming plan. Get out of here. Jesus Christ. Tomato Tugger. No nyt tuli jo viestiä. Jep. Nyt taas varmaan se toinen osa siitä pelan maksamisesta. Eli mun pitää joku kerta käydä täällä sit niinku nollaamassa tilannekäytännössä. Unopened letters too. What? Ah. Okei. Okay. Se on mennyt jo. Second payment too. Time to pay the landlord. Hello, clumsy. Where's your brother? Taksan taberu yo. Where's your... Nei, kiinnosta. Where's your brother? There's your brother. Ora, oide. Tame. Tame, Tami tam tam. Anything produce. Aina sweet potato. Se varmaan käydä kalastamassa taas jossain vaiheessa. Varmaan meidän kalastamaan ihan striimin ulkopuolella. En mä tiedä. Jaksas vaivautua. Mitä se vetää nyt battle juttuja? Eleven thousand mon. Pikkuhiljaa rupeaa niinku oikeesti tekee rahaakin tässä. Reinaamis. Three types of potato. I have the three types of potatoes. I have insects. Kaikki haluu kalaa. I ain't got none. Itekimasu. En ollut kalastamassa pitkään aikaan. Siitä on varmaan jo... Tadaima. 15 tuntia aikaa jo varmaan. Paskaa tarjolla. Any three dishes. Mulla ei mitään. Katemeshe 3 kappaletta. 1 kappale hartin misosu. En mä ei tos sen arvosta, se kestää niin saatana kauan aikaa. Mutta sitten jää 6. Niin siis. Mä ajattelin, jos tässä pääsis niinku tohon ihan tappiin asti tossa kokkaamisessa, niin mä voisin niinku tyyliin vaikka automaattisesti tehdä niitä. That's what I kinda sorta thought. Mut niinku, mä en kirjaimessa saanut mitään siitä, että mä verin nää kaikki. Jos sä voisit vaan niinku automaagisesti vaan niinku, siis hei mä haluun tehdä 3 katemeshiä niinku esimerkiksi, jos mulla on kaikki noi ingredientit siihen tietysti. Mut ei. Cooking room was a lie. Mä oletan nyt, että se vuokranantaja on samassa paikassa kuin viimeksi. Voisin tietysti ostaa vaan kaloja tosta noin. Sais vaihdettua ne siinä.
treidaushommassa, mutta mä en tiedä, onko sekään sen arvosta. I'm Chunkmar. How's Chunkmar doing? Thanks to you, I got to play with everybody. Bond with the Chunkmar. Amazing. Mun voi vaan antaa sille jotain randomia niinku. Have some fertilizer. My friends are gonna love it. You have weird friends. 30 virtuota. Osaa vois grindata loputtomasti virtuota. Ei, se ei oo mikään orpo kuitenkaan. Here, 20 ryö. Sixty to go. Ei me haluta mitään Junk Maria sinne asumaan kuitenkaan. Taas maksettu 20, ja mä veikkaan, että mä käyn siellä farmilla taas uudestaan, niin sieltä tulee seuraava kirje. Eteenpäin. Niin, mun pitäis käydä syöttämästä koiraa mukurokaessa. Se oli vitsi. Why are you doing this? Stop it. Hello, dog. Long. Ota sober capsule. Miten sober capsule auttaa niinku siis koiraa, joka sairastaa? Sure. Why not? Ei, Arnold Cedar ei varmaan saanut mitään uutta missään vaiheessa. Ehkä, että siellä on samat paskat. Ne on saanut uusia. Light of Heaven. Shiranui. King of Beasts. Cannoneita ja Battleaxeja ja Domestic Revolvereita ja Sturmandrungeja. Yksi flame round maksaisi niinku 1000 mon. Mitä mä vahingossa ostin yhden? Nameless order. No thanks. No thanks. No thanks. Kerta kun mä oon täällä, niin mites tää Battle Arena? Mä en oo siellä mikään. Mites tää menis? Onks tarpeeksi nigirimeshiä messissä? Näkiks tässä mitä mä oon päässyt edes niinku läpi? Ei oo tullu vittu yhtään. Mä katoin jossain vaiheessa niitä juttuja tuolta sit silleen, et ei oo yhtään niinku. Siellä oli joku jotain bounty hunt, mutta niinku siis. No, olisi varmaan joo. Joku side quest, ja mä olin vaan silleen, että ne. Ow.
Kolmarista tulee Ishin striimien tumppi. Tietää kaikki, mitä tapahtuu missäkin episodissa. No ei se nyt oo ollut alusta lähtien sitten. Ja taas kolmar liiottelee. Kemin lisä. Ei mitään hajoa. Mä en harrasta tätä. Ottaen huomioon ensimmäisen kerran menin tänne näin, niin mä sain turpaa ihan niinku siis jatkuvasti. Pekkarit on ihan sapu, yhtä vaikeeta jatkuvasti kaikki noin. Saanko mä sen vaikeemman taas ensimmäisen tossa? Siinä kaikki muut on vaan jotain niinku peasant losereet. Why are you fucking invincible? No god. Se ohjelmoitu alamäki alkaa. Jotenkin musta tuntuu kyllä, että toi on niinku vaikee. Oh god. It's a spearman. Spearman ite niitä kyseenalaiset hitboxit. I fucking hate the spearman. Wow, sain kolme vuotta mon. Kuttana. Syödään vähän nikinimeshiä.
ったな。食ったな。Hyöty to käyttää. Oiskohan se koira taas sitten? No niin, mutta mulla ei ole muuta kuin longevity-pillejä. Mä en välttämättä tähän longevity-pillejä halua syöttää tässä. Onks tää just sit niinku se... Sure, I'll hear you out. Stomping ground for thugs and bandits. Tachibanagumi. Täällä on sitten niinku... Näipä kyllä hirveesti missään näissä jakuseossa ei ikinä tullut vedettyä niitä bounty-juttuja paljon. Missä se oliks... Mä en muista missä se bounty-homma tuli ensimmäisen kerran. Se nelosessa... En tainnut vetää bountyn bountya. Onks kolmas lähtee? Muistin, että se olisi nelosesta, mutta... Kolmonen voi olla, joo. En tainnut vetää yhtään bountya niinku siinä. Yosotengu. They have no principles. People of Kyo need your help. Become a Mandalorian, I guess. Eaterin Umeko Chicho, eight men in Tengu masks. In Rakugai. Ne vaan niinku on siellä, I guess. Sure. He like that. Joka paikassa sidequestia. What's up? How you been? Ja, mä sanoin. One more treatment should be a fuck you. Longevity pill. Eläimet tulee kalliiksi, saatana. Helveti. Vähän, kiitos vähän secrets, dude. Hii asida. Kolme pörtsyä. Amazing! Take me to the hospital. Sitten jos mä menen käymään taas farmilla, niin sitten tulee varmaan taas lisää. Joo. Sounds about right. Ei oo kyllä hirveesti lakikattia näkynyt tai patient dog. Eiku kyllä se patient dog nähtiin kerran. Sehän venaa jotain isäntäänsä, kuka on todennäköisesti kuollut tai jotain muuta vastaavaa. Se on joku Hachiko. Hachiko tota... homma, selkeästi. Todennäköisesti. Mut siis niinku mä en oo kertaakaan interaktioinut sen kissan kanssa. Se on ihan vissi. No lucky cats. Oon mä nähnyt vaikka kuinka paljon kissoja tuolla, mutta ne on kaikki suurin osa niistä semmosia, kenen kanssa ei voi niinku siis... tehdä mitään. Se on varmaan, jos mä en kertaa ole paljon ollut siellä, niin se on siellä Gionissa, siis toisin sanoen. Toisin sanoen.
Sieltähän se tulee, like clockwork. Letter for you, mister. Mäu, tämi mäu. Tää on tommonen niinku Black Void. Tommy is a Black Void. Tam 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 tam. Taas ihan kasuaalitilaukseen. Eihän tommoset tilauksista tuu muuta kuin paha mieli. It's not worth it. It's not worth my time. Is it worth Haruka's time? A little bit. Itterashai. Could you pick me up a bento on the way? Fuck you. Nyt se ei oo siellä, koska mä en lukenut tota vitun mää. Onks se nyt siellä? Tänään on vaikea päivä selkeästi. It's horrible, horrible night to have a curse. Hello. Here, have some money. 40 to go. Tässä mä käyn Mukurokain kautta moikkaamassa koiraa, sitä kautta menee. Ei hirveä usein oo tullut tuota introilla. Mihin sun kaikki kaverit meni? Sun toi kaikki ne kaverit hävis jonnekin voidiin, koska ne sattuu olemaan tuossa rappusissa just silloin, kun tää tappelu alkoi. That's some Dagron engine jank. Vähän sama homma kuin se, että ne häviää, jos interaktaat jonkun homman kanssa niin kuin maassa. Se lataa jonkun ihan eri instanssin tosta kartasta sillä hetkellä. Eli mä vaan käytän näitä satana longevity-pillejä koiraa. What are you doing? Taking care of this dog is the best kind of stress relief. Ryöma hereillä! Mitä vittua? Those men. If those two are hurting this dog, they'll pay. Tehnyt mitään niin. Tehnyt mitään, kun tilanne oli akuutti. Helvetti soikoo.
Mä unohdin, mitä mä oon tekemässä. Noin kärsiä Shrinella. Haruka Fashion. Ja ehkä ne tengutkin vaikka. Olipas se nopea aktivaatio. Hilakko mua koko ajan 90. Ei kun miljoona kertaa parempi kuin se vitu Vampy. Ei Vampy kuin Nenners. Hilas mua 2. DLC level 99 bonuskortti, mikä tekee samaa hommaa, hiilas mua 2 tossa samassa ajassa. Toi hiilaa 90. Missä se vitussa ne sitten? Ne on ne. Pickled Foods Brewery Rice Shop. Mä kattelin missä tää on. Kattelin missä täällä on ravintoloita, koska ne on jossain ravintolassa. I'm using my noggin for once. Stop. Just sitä. Ne oli jossain raku kai joku ravintola. Ei täällä hirveästi ravintoloita ole. Open up. It's the Shinsen Gumi. FBI, open up. That's not what I meant to do. That's not what I meant to do. Arigatou gozaimasu. Mä en tiedä, minkä takia mä oon syömässä sinänsä. Rakugai. Kai on jossain... Jossain tää. Ish. Kai nyt sori. Aika vähän täällä on kyllä näitä ravinteleita. Tää on tyyli yksi ravintola, mihin pääsee sisään. Siellä. That's a lucky cat. Mä ajattelin, mikä selvetti mut yhtäkkiä keskeyttä. Nyt joku tyyppi jää jumiin tonne jonnekin. Me joudutaan venaa vähän aikaa, nyt se häviää. Voidiin. Let the void take you. Man of Justice. Eikä näin, mä tiedän missä ne on. Fuck you. Käyn apteekin kautta ja... Shrinein kautta. God damn it. Sitten on yks pikku lapsi itkenyt, se varmaan kohti joku 8 tuntia varmaan. Langetypilleen ja pari... 3 vitalitypilliä ja vasentikäs muuta taas koiria
lääkitän. Ei mene kallisarvoisia. Tänne pääsee sisään, mutta se varmaan täällä. Jup. Niin, mut... That's a lucky cat. Cat dependent man. Tää on niinku... Tiskun miespuolinen versio. Mind if I ask what's going on? Sorry, you just looked like you gave a cat your money. Don't you know this is no ordinary feline? This is the great lucky cat. It boasts lucky blessings anyone who leaves it an offering. Spin. Dear old charm of mine. What are you talking about? Business cat. Doing business in the corner. Kuinka paljon rahaa me joudutaan antaa tälle kissalle? Give the cat money. Here, 1,000 mon. He actually brought me something. Toi mulle kala. Maybe you think this lucky. Mitäs me syötettiin sille kissalle joka tapauksessa? It seems happy at least. You've got a bond with the lucky cat. Amazing. Strictly amazing. Tranquil water, 3500 Noble Forest. Jan kallein. Lustrous Wild Star. Ultra Luxury Kimon. Ostaan kaikki muut. All of them. All of them. Training water. Niin, noita vois ostaa vaan, sit vois screenata vaan niin pointteja. Moderately increased. Täällähän on kaiken näköistä. Well, duh. Ostettiin paljon fashionia harukalle. All the fashions. Hello. Would you like some more money? Right now he's just jättäpin. Niin. Tässä on vasta niinku siis ku... Niinku... 44 tuntia Ines. Nyt on hyvä aika käydä kaikki nämä tutorialit läpi. Ai niin, mä haluaisin mennäkin mukurukajan kautta. Ja mä olis koirat tässä. Fuck. 44 tuntia Inessa peliin on ihan hyvä aika ruveta käymään läpi näitä. Mitä tää peli oikeesti niinku tarjoaa? Kukaan täällä? Tää on aivan muut. You might just be the person I need. Would you mind entertaining someone for me?
Entertain how? Mennäänkö karaokelle sen kanssa vai? Nani. Everyone here calls you the singing samurai Saitohan. Ehkä mun oikeesti pitää mennä sen kanssa. Karaoke. Ei just nyt, koska mä en halua, että se teleporttaa, että mä oon mikään vitun karaokeen. Hävitin ton taistelun tosta. I made it disappear. Onks löytänyt Yaksha Blade? Joo, onks mulla Yaksha Blade? Nope. Mä oon aika varma, että mulla oli jossain vaiheessa Yaksha Blade, mutta taisin vetää sen lihoiksi. Ups. Varmaan pitänyt kertoa toi läpi. Ennen kuin laittaisin Yaksha Blade lihoiksi. Doug. Goddammit. Ei oo saanut edes. En ollut tehnyt tarpeeksi asioita. Vaikuttaakseni. Dougiin. Kohta mulla on alle 100 ryöä. Jäin jumiin noin kavasakin. Kavasakin piti ne mun jalasta kiinni. En päässyt liikkumaan. Godlike. Attack speed boost. Yes, please. Ollut yksi suurimmista ongelmista, mikä mulla on ollut Swordmanin kanssa. Se on niin satana hidas! Hey boss, back to the house. Tää oikeesti olla ensimmäinen niinku Ishin striimi, missä mä oon vetänyt pelkästään sidequesteja. Vertaa silleen, että niinku Jakosa vitosessa, niin varmaan joku... ...15, 16, 17 striimiä ehkä pelkästään oli pelkkiä substoria. Amazing! Fuck. Pitäis mun antaa joka ikinen noista sille yks kerrallaan. Pitäis mun poistua paikalta ja tulla takaisin. Mä saan tän plussin seuraavan. Niin... Letter for you. Neljäkymmentä ryöä velkaa jäljellä. No, me maksetaan ne kaikki tänään. All of them. Nyt me annetaan sille lisää kimonoja. Tranquil water. Nice. On hyvä yhdistelmä. Sininen ja pinkki. Mutta keltaiset mä en oikein tiedä. Nyt se mittari tuli täyteen. What we gain? Joku jättänä! There is Haruka. We got nothing. Mittari tuli täyteen. Me ei saatu mitään muuta kuin hyvää mieltä!
Don't worry about coming to the shrine. I'm actually standing right behind you. Haha, did you look? Just kidding. Wouldn't that have been funny? Seriously, dog, come on, babe. Fuck you. I'll come and kick your ass. That's what's up. Ah niin, mun pitäis käydä heittää noita tänne kirjoja tuolle yhdelle sidequestille. Mutta kai täällä on toi tappelu. Kuinka paljon nopeampi mä oon nyt hyökkäämään? Se riittää, että pystyy niinku väistämään nopeammin ton perus bullshit kompon jälkeen. Se on yleensä ollut se ongelma, josta semmonen helvetinmoinen ending-laki tossa liikkeessä. Straight to the dick. Fuck off. Spear seal. Yes. Here's 20 ryöä. En meillä alle 100 ryöä taas. I'll expect the next payment promptly. Vielä 20 ryöä. Ja sitten takas farmille ja annetaan kimonoja. Maksamaan viimeistä. Teoriassa mä olisin voinut kärkyä mukurokassakin ehkä, kun se koiran kanssa hengaamassa. Fuck it. Sakura in bloom. Onko se pinkki? No, se aika pinkki. What a concept. Eikö mä oikeesti saanut mitään siitä, että se harukamittari meni maksimiin? Saman tien soldier checkaamaan se. Joku jättä nää. What the fuck? I feel scammed. Essence of pinning slash. Saito-san, your final payment is due. Bring Pentiroid to the shrine like always. Man, I'm actually going to miss this. Seeing you and giving me money. Oh well, all good things, right? This is the last payment. Snake. Miten mä saan ton niinku seinän lähelle sinne? Get up.
Ei mulla olisi hiitti. Ollaanpa sitä nyt saatana. Soosi martaas. Here you go. Wow, you paid off the whole debt, a whole 100 of it. Guess the house is yours now. Do I say thanks? Yeah. No, maybe I should be the one to say thanks. That house is worth more than 100 euro, isn't it? And all this time you never charged us any interest. Well, maybe they're wrong. I might just have a heart after all. Give my best to Harvey-chan, will you? L-O-V-E Haruka. Oho, eikö mun tarvi mennä sinne sinne? Instant teleport to farm. It's all paid off, my goodness. I don't know how to thank you. You saved my home, you saved me. Don't ever mention it. I got a great home for a fair price and you've worked every bit as hard as I have. We are in this together. What do you think you two will do now? I wouldn't want anything to change. Life is peaceful here. As long as Haruka's all right with me sticking around. Really loved spending time with you. Nyt painu helvettiin täältä. Let us make a tonight a feast. Plenty of food to go around. That's the plan. Haruka alkaa ryyppää. Mä tein tän kaiken sen takia, että me saatais ehkä, mä en tiedä saaks sitä Harukaa sinne karaokeen, mutta... Meillä on lisää kimonoita vielä. Even more kimonos. Welcome back. Lustrous Violet Star. Otetaan alas se Ultra Deluxe. Meh. Se kaikista paras oli se sininen. Jos mun pitäisi valita niinku. Ja mähän valitsen, koska mä voin käydä vaihtamassa sen. It's all up to me. Oho, Vermilion fabrikkia. Base Parks. Missä selvitsä se on se? Harukan vaatii. Chains Haruka's kimono. Tranquil water, please. Se on paras noista. Amazing. Voidaan nyt mennä laulaa karaokea Harukan kanssa. Tulee aika masentava loppu tähän striimiin, jos me ei päästä laulaa karaokea Harukan kanssa. Valmistautukaa masentumaan. Mä en voi heittää tuolle yhden lidarille, kun sinne kirjo. En keskustele niistä kirjoista, mä heitän sille vaan memuaarit. Hand over memoir and leave. Here's what I have right now.
No Harukas to be seen. Profound sadness. Nihihi. Samurai Ondo sitten, saatana. Se on kaunis, kaunis tulkinta. I see. I see, Mar, I see. Irasshaimase. L-O-V-E Haruka! Harapeko Biori? Peko, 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 peko. Fine day for food. Jesus. Haruka.
Ei pettänyt. Kiryyn paras tsemppaamaan Harukaa näissä just. Ding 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 ding. I'm just glad you're glad. Word todellakin word 100 rua. Miten voin kieltäytyä, jos Haruka pyytää mua? Ai se valitsi mulle biisinkin ihan. Nice. En voi kieltäytyä, jos Haruka pyytää mua laulaa. Me ollaan loppumattomassa karaoke-loopissa, mä en voi sanoa Harukalle ei. Lojan kiitos, Haruka päästää mut pois sieltä. Tuosta tuli vaan nyt mieleen se. Se on kyllä dikkaan melkein kaikista noista Ichibanin biiseistä, mitä silloin siinä 70-ssä. Eikä muuten, ei tullut edes content ideitä tai mitään. Eilen. Katsotaan, tuleeko tänään. Onks tää on se. Niin, mutta on se koko. Okei, tossa on normaali ja music-versio. Future I dreamed of. Se on huikea. It's good shit, niin sanotusti. Window capture. The future I dreamed of, that's the wrong one, that's the right one. Ding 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 ding. The future I dreamed of. Se on huikea. Mä en ole ihan vakuuttunut siitä, että osaako toi Ichibanin VO laulaa niinku siis huolella, mutta ja sit niinku tulis ikävä niit kiryy biisejä, mut kyllä tääkin vetää vitu hyvin noin. Pelkät niinku japaninkieliset tekstit. Ore wa aru. Se normaali. Vittu, tässä on toi movie-versio toinen. Sori, alusta. Sitten tyhmästi laitettu normaali ja sitten movie-versio sen jälkeen. Totta kai me halutaan movie-version. Ei voinut laittaa englanninkielisiä kanssia. Astard. Tyhmät YouTuberit.
Ei niitä, niin, ei niitä tarvii mennä siinä vaiheessa, kun sä oot tarpeeksi aivopessu itteestä olla. Then it's fine. Se on. Sä voit myös laulaa sen englanniksi, jos sä haluat, vaikka sä pelaat japaninkielisellä. Tai itse asiassa mä en tiedä, mä en muista, pitikö sun vaihtaa seiskan language kokonaan englanniksi, vai oliko se ihan valikossa. Siitä on hetki aikaa, kun mä oon viimeksi pelannut seiskaan, mutta mun mielestä englanninkieliset, ne on ihan nje. Ei, en näe mitään syytä missään vaiheessa valita mieluummista englanninkielisiä versioon noista karaoke-biiseistä. Ne on paljon parempia noin, ihan japaninkieliset. Hui! Ei saatu kirjaimesti mitään story-edistystä aikaa tässä streamissä, mutta kaikkea muut siistii. Jatketaan huomenna hyvin alkanutta matkaa. Kyllä tää vielä jossain vaiheessa loppuu. Someday. Ehkä me mennään huomenna taas story-moneen eteenpäin. Niin. Kyllä sieltä. Rude. Any whistle beats. Kyllä te tiedätte, mitä homma toimii. Discord.ge/nelinpeli.com. Siellä ne exploitetish DLC-itemitkin on, mitä sä voit myydä tosi isolla rahalla. On. Mä en saa puhua enää. Hyvästi.